Yaran periaatteena on, että kaikki vahingot ovat estettävissä. Turvallisuustavoitteenamme on nollatapaturmatason saavuttaminen. Tavoitteen saavuttaminen edellyttää aktiivista vahinkojen ennaltaehkäisyä sekä työntekijöiden ammattitaitoa ja vastuullisuutta. Pyrimme siihen, että kaikki toimipaikalla työskentelevät henkilöt tunnistavat omaan työtehtävänsä liittyvät turvallisuustekijät osana ammattitaitoaan ja ovat sitoutuneet noudattamaan turvallisuutta edistäviä toimintatapoja. Toimipaikoilla suoritetaan turvallisuuteen liittyviä keskusteluja ja havainnointeja, joiden tarkoituksena ja tavoitteena on ennaltaehkäistä tapaturmat ja parantaa turvallista työskentelyä. Yarassa on määritelty turvallisuuden kultaiset säännöt, joita kaikkien Yaran toimipaikoilla työskentelevien on noudatettava. Kultaisten sääntöjen rikkominen johtaa aina työn keskeyttämiseen ja tehdasalueelta poistamiseen. Mikäli esimiesasemassa oleva henkilö on sallinut kultaisten sääntöjen rikkomisen alaisiltaan, poistetaan myös hänet tehdasalueelta. Korkealla paikalla työskenneltäessä on käytettävä putoamissuojausta. Kuorman ja ajoneuvon päälle kiipeäminen ilman turvavaljaita tai muuta asianmukaista suojausta on kielletty. Työskentelyn on tapahduttava aina lavalta tai työtasoilta. Nousuun ja laskeutumiseen on käytettävä niille suunniteltuja teknisiä ratkaisuja, kuten siirrettäviä portaita. Tehdasalueella on käytettävä perussuojavarustusta, johon kuuluvat näkyvä ja sopiva työvaatetus, turvajalkineet, kypärä, silmäsuojaimet, käsineet sekä tarvittaessa kuulosuojaimet. Perussuojavarusteiden lisäksi on käytettävä työtehtävän ja työkohteen edellyttämiä erityissuojaimia, kuten umpinaisia suojalaseja, hengityksen suojainta ja koko kasvot suojaavaa visiiriä. Merkittävä osa Yaralla tapahtuvista tapaturmista kohdistuu käsiin. Oikeanlaisten kemikaalin kestävien suojakäsineiden valinta ja käyttö on kemikaalin lastaus- ja purkutyön aikana ensiarvoisen tärkeää työtapaturmien ehkäisyn kannalta. Koneiden, laitteiden tai järjestelmien turvasuojausta ei saa poistaa käytöstä tai kytkeä pois päältä ilman erillistä kirjallista lupaa. Tällaisia suojaimia ovat esimerkiksi kulmahiemakoneen ja sirkkelin teräsuojat. Käyttövoima on erotettava aina ennen työskentelyn aloittamista ja lisäksi on käytettävä turvalukitusta. Näin voidaan estää vahinkokäynnistymiset.